Joo, semmoista täältä vaan Lapista. Lapista tässä hoplatellaan. Näkyy toistin toimivan kuule aika mahtavasti, että hyvin tulee tappi tällä. No näin, ei täällä maha olla muita äänessä. Katsokko täältä aseman vanha mies vain täältä, kuule täältä Lapland Lappi, mikä tämä on, mikähän Poropekolottin kylä tämä on. No ei voi mitään. Kanava 31 toimii helvetin hyvin, ei mitään.